Hullukohan. No, höpötellään kohta lisää. No niin, joka se nyt kuulus, kato. Samalla puolella on ton kamera. Perjantai-ilta on jo. Lähin vielä käymään tuota tukkikeikan tuntuu. Direktiivipäivän päälle siihen tuosta 80, mitä reilu 80 kilometriä. Näyttää samaa lähtekään. Kolme aikaa loppu iltapäivänä. Kurssi. Siinä me tuli päivä haukoteltua läppäri edessä. Ei niinkö mitään, ei asia. Reakki oli mulla, minä otin sen, kun siellä oli heti ensimmäisenä otinko näkki silloin viime viikolla varasin. Minä ajattelin, kun vappaana on reakkeja siellä paikkoja, niin otin heti ensimmäisenä sen, että ei vain vahingossakaan jää se käymättä. Ensi viikon perjantaina on ja lauantaina on. Sitten on vielä maanantaina. Minä että käydään nyt kerrallaan kaikki. Minä en tiedä miten, missään mulla on se kamera. Häikkiinkö se tuo aurinko? No, katsotaan mitä se tullut. Mielenkö julumasti on Tervolassa vettä tullut täällä. Se välillä oli ihan kuiva tie. Monen asti se on tuo tervakuksa aaki. Myyväköhän se saunakaljoja, jos kävi kysymässä. Olikohan se 7? Mitä se oli kello? 7 aikaa. Että jos olis käynyt. Kesäloman jälkeen sen viikon päättymisen kunniaksi. Aina on hyvä syy ostaa yksi päkki. Joo. Nyt se meni vähän niinku tillaa. Oho. Missä se on? Puuhun kääriytynyt tuo koukka. Pilveen meni niin tillauksesta aurinko. Minne se ottikin? Minä ottan joku katsi alakkaa tuossa. Miten se tuo tuolta on pyörähtänyt? Niin se pyörähti tuolta. Minä ottanko joku sen siihen kolahti? Pyörähti tuolta kun tuon tuo nosturikolon laijalta tuo tukki, niin se teki.
On ne vähän levälleen, ne minun välipuita, niin ne ei keikuja ole pystyssä. Sieltä samasta paikasta kävi hakkemista, silloin kävi sen lomaan. Niin on tämähän nyt vähän semmonen niinkö ympyrä sulkeuttu. Viikon aloitin samalla kuormalla ja lopeta. Eikö se oo aika? Ja samasta lanssista vii. No nyt piti kolmesta kohtaa ottaa sieltä, kun ne osin pitkistä tien vartta hakanneet sinne. Meni vähän kerro, ei siinä nyt mennyt. Hirmu aikoja, kun oli kuitenkin oli kolmesta pinosta otin siitä. Siinä oli puolen tosta nipun pino ja sitten puoli nippua. Tämä oli ihan passe. Ulkoliikuntaa tuli siinä, kun vähän mätisäkki otti askelia. Miten ne on pyörinyt nuo puut lähemmäs, kun olikohan mulle ovi auki, kun minä lastasin tämän. Eikä ne mersussa niin paljon voimaa ole, että kun kiihyttää, niin ne valluu taaksepäin nipun päältä puu. No, siitä tuota. Se normi, oho, puoli nippua pois. Missä välissä mulla se kamera on, kun minä teen? Eihän minä siihen huita sen puilun, jos se niin kaukana tuolla näkyy olevat. Joo, se tosiaan, kun niitä tukkia siinä edellisellä videolla niitä pikkutukkia puri sinne nekoen niputenne, niin mä kävin vittangissa siellä hakemassa havukuorma siltä. Ei tullut sieltä vilimattoa, siinä olisi ollut hyvää puuta mitä tai olikin hyvää puuta mitä lastata keveitä, kun pirut saa ihan täytteen hengätä, niin oliko se eten kakkonen ilman koneetta. Eiköhän ole kuvata, kun se oli tuot. No. Luka oli siihen porttien takana selamassa. Niin voimakkaasti osuu suojeltu omia tiluksia, niin enpähän kehan vilimaille sieltä. Vaikka keskellä ei mitään oli, mutta silti periaatteesta. Kukaan nämä on laittanut kyyttiin yksipäisesti tänne nämä puut. Jään etän välillä tosin päin, niin ei
valu silmille nuo puu. Johtaja oli päivällä käynyt, katsotaan se yksi jo valuutuu. Johtaja oli päivällä käynyt tuossa viimeiselle akselille 4 uutta misukkaa laittamassa. Oli jollain laita kulumia sen verran julumasti. Ja oli ne melko kulunut, kun ne oli muuten. Kylläpä makiasti paistaa aurinko, kuin makiasti se paistaa sen kameran. Kamera paistaa ne varmasti, mutta näkyykö siinä mitään. Lähteekö se työntämään tuota suoraan? No, ei vaikka täydellä kouralla tuohon vähän niinku paino, niin ei yrittänytkään luistaa nuo alemmat puut. Melko nihkeätä pinnasta. Oi kaaheita, kun paistaa siliin. No. Pyöriiköhän se tuo tuolta, lähteekö se matkaan? Saas tänään viikonloppu. Eiku... Eiku vie ensi viikolla, kun se oli niin. Niin, ensi viikolla. Joo, ensi viikollahan se oli. Elmia-messut. Jönkköbeans. Ei tarvitse lähteä, mulla on sitten. Niin ei tarvitse, varsinkaan nyt, kun minä otin niitä. Päiviä, kun mulla tuli kiire, minä, että minä käyn nyt vähän niin joka viikko yhden päivän. Ja eihän se olisi justiinsa riittänyt tuota mulla. Vai eihän se, kun sehän pitää tilata se kortti, niin sehän ottaa se kortin tilauskin niin yhden viikon. Ja sitten kun minä Suomen puolelta kun se otan, niin vaikka ottaa sen väliaikaisen, niin sehän ei perkele kelepa täällä se A4. Silloinhan ne tulee sitä kyselemään, kun sitä ei josta oikeeta korttia. Tämän nykyisen kortin aikana ei ole kukaan kysely ammattipätevyyskorttia. Vaan nyt kun se jos menee vanhaksi ja riskillä alat ajaamaan ne muutama tapa. Kestää se nyt muutama päivä ajaa tossa, niin varmaanhan se on tulleen stoppia kysymään. Sehän on joku luonnonlaki, vaan luonnonlaki mikä tuo on. Niin ja sinne yleensä käy. No. Sivuikkunasta hääkäsen silmiin tuo aarintasla. Ei kannattu melkein ollut pesemättä tuo sivuikkuna. Tuo yksi pätkä on noin perällä. Onko minä mukaan noin syytänyt, että ne on sikin isompi?
Tuuri pyörähtää tuosta varmasti, jos tuota ei laata pareen. Siinä on kyllä niin sekaasikin jo kohdattu tuo mitään. Vähän tasaata, niin saapi tuohon. Tuosta tasalleen tuon pino. Joo, kun mulla oli vähän meininki, että minä käyn semmoisen puolikkaan kurssin vielä tälle illalle ja sitten huomiselle, mutta ei sehän sano heti ensimmäisen minuutin aikana taisi sanoa, että sitten ei kannata alkaa yrittämättä käyttää toista kurssia tälle illalle, että se on. Se tulee toinen tulee hylättynä, että se on jo ajaa ja rahaa haaskaamista, että no, olipa hyvä, etten kerennyt alkaa varraamaan mitään. Varraamaan niitä puolikkaita kursseja. Ei siinä kyllä tosi puheessa olisi ollutkaan, kun ollutkaan niitä puolikkaita. Ensi viikolla oli keskiviikko torstaa, kun se oli vaan tiistai ja keskiviikko kummin se oli. Olisi ollunna ninnannun. No. Väärä välli. Meinasi mennä. Siellä ne vaan letkut on pysynyt tuota puomin takana, vaikka ne uhkaavasti näytti, että ne sieltä pyörähtää, vaan siihen ne on asettu. Ei monen minuutin homma oo tuo, kun sen kehtää alkaa vaan laittaa. Edellä pyöri alas. Koska on loput pysymään tuolla päällä, niin ei tarvitse tuota enää tuolla. Alkaa olla sen verran hyvä luiska tuossa. En siitä pyörähän ala. No. Joo, viime yönä siinä oli taas semmoinen vähän kylmän kalskia oloinen sen ilman. Tässä alkaa tosiaan se hupparihomma laittamaan tuliin. Että minä varmaan jonkun saman merkki, eli se russeli, mitä oli nämä T-paijatkin, niin samalta merkiltä otan. Siinä oli aika hyvännäköisiä huppareita oli. Että otan, katsotaan, onko se vetoketjumallista ja sitten tavallista hupparia ja ihan vain samalla painotuksella kuin nämä T
teepuseerotkin, jos on tuota innokkuutta, niin kommentoikaa. Perkele, mulla pitää välipuita laitella tänne. Näitä jotta minä oon unohtanut nyt välipuun ihan koko. Laitan mä tuo tuolta kaveriksi, kun aletaan asettelemaan. Hyvä, mä tuosta tuo noin. Siinähän ne oleskeli. Mikä siellä karahka on tuolla välissä? Kauhean joku. Niin tämä on se sama, minkä minä yhden kerran tuota nakkasin. Minähän se meni. Melkein kamera on. Ei. Se joskus tuommoinen oksasta, kun otat jolti sinne joku pikku puun, vaikka kiinni on vielä, niin lentää melko kauas, kun kouralla pyyhkäsee tuolla. Oli tarkoitus tuoda mehtään nakata se väärässä kohtaa aukasin. Olisi lentänyt komiasti kyllä. Olis vaan kouran aukasu sattunut oikeaan kohtaan. Vaan kun ei sattunut. Sattununnan ninnannun. Cordon Bleu hanskat on niin jompani keissä, kun oli märät nuo ketingitkin. Tää on lähemmäksi tuo. Tuo törkii. Ei tuo. Ei takaisin vii. Tervolalaisille jätetään roskaa. Niin me teemme. Ei, sehän tuli ohjekin siitä. Ohjekin tuli. Puhistaa niille sijoille. Voi, jos tuhan autoakin ajaa puhistamatta, niin se on. Yhden hakee auto, kun kuorman verran on hakeettu. Eikö tuota parkkia tien laija. Semmosta, missä se oli se kamera? Tuossa. Ja mitä näkyy? Näkyy nosturihyttä tuossa kuva. No joo, ja katsiin. Ja tuota papruhommat takaisin tuossa. Lähden puottelemaan tuota himankaa kohta. Katsotaan paljonko näitä jää näitä tervolampuita. Näinä yksi nippu on. Yksi nippulonen jää uomusella. Tuosta aikaa sitä mäntytukkia kyytiin. Lähtee tuonne tuohon, Korpilompo. Täällä tämä viivittelin. Korppiin viiä tukkia ja sitten tuolta lastata sieltä
sieltä asfaltin varresta taas 6 tukkia, mistä minä silloin viime viikolla yöllä lastasin kanssa yhden kuorman. Aamuksi valmiiksi. Kyllä oli katastrofi aamu. 3 astetta oli lämmintä kotona, kun aloin aamu splörejä keittelemään sinne. Tuo on niin väärin, että... Hallille tuli ja tarttaalin tuota pirssin käymään, niin välittömästi lähti vepaasta lämmittämään tuota. Minä, että nyt on peli menetetty kesän osalta. Ei onna sitä vielä jäljellä, vaan kyllähän se on. Kyllähän se on melko kynsille lyöty olo, joo. Oliko se tuossa? Se oli justiinsa oikeastaan kärri. Annaanpa siitä tallennukselle ja... taarataan ja sitten nollata. Oho. Pidänkö tämä niin pehmittämä tie tässä, että ei oikein. Mä yritin vähän koukata tuota persettä niin kauemmas nyt. Yleensä sitä yritetään saada lähemmäs pinnaa, vaan nyt minä yritin saada kauemmas pinosta, että saa pitu tukijalan tuohon. Tuohon niin kovalle raetteelle. Pysyis maan pinnalla tämän kampi. Jälkimmäinen, mitä silloin jo heinäkuussa, milloin ne tuli ne paitatillaukset, niin eilen tää on tehty, eli onko se 19. päivän. Olen tehnyt paitatillauksen, ketkä tilasin. Tilasin sitten huppareita 8 kappaletta, kun niitä tulee. Ja... eli samalla logolla oleva valakonen teksti. Ja sitten tulee se navy sininen, se on vähän eri sävy on kuin mitä se teepaita, ainakin niissä kuvissa nähtiin. Se oli kyllä hyvää. Mahtavaa, upea. Ja merkki on sama kuin se teepaita, eli russeli. En alkanut mittaa niitä, niinkä oli se aikaisemmat paijat. Se oli vähän semmonen hölmön malli, niin se oli vähän semmonen viittamainen se. Aikaisempi hupparimalli. Niitä vielä on muuten itse asiassa vanhoja malleja on vielä mulla muutama varastossa tuolla. Jos joku haluaa semmosia, niin löytyy niitäkin muutamia kappaleita. Onko niitä 4, niitä on jäljellä. En muista koko ajan. Tää siellä on niitä harmaita punaisilla ympyrälogolla. Elikkä tulee se, tämä uusi huppari, niin sillä samalla lokolla kuin teepaita ja samalla lailla tulee niskaan, niin tulee. Se tulee rintaan aavistuksen verran isommalle. Ja niskaan tulee se pikkunen logo kanssa siihen sillä, että kun huppu on, niin se on niin kuin se hupun alapuolelta näkyy. Hintaa en muista nyt ulkoa, mutta minä laitan kuvan ja hinnan tulee. Kahvikuppeja tulee muutamia ja ylimääräisiä ektilaasia ja sitten niitä termoskuppeja, niitä on kyselty jonkun verran. Be fast or be die. Mainospuhe. Se
Se mulla on itse asiassa on russelihuppareita. Pariko mulla on niitä russelihuppareita, niin... Onkohan se jengi viihtyy, vai mikähän huppari se on, oli se russeli. Niin se on hyvän tuntunut, se on oikein pehemmin. Ja... Hyvin, hyvin istuu tuota päälle kyllä. Mutta laitan niistä kuvia, kun ne on jahkaneet. Tai niin laitan minä kuvia, on mulla ne suunnittelukuva. Laitan ne tähän näkyviin. Näkyviin loppukuusta piti olla tuota... tai mikä lähetetään ensi viikon lopulla ilmeisesti. Saa nähdä sitten montako viikkoa, ne on taas UPS-varastossa. Nyt se on painanut jo vähän, mutta kyllä alkaa rymyä. Sieltä oli, en ole kahtonut, keneltä oli tullut jo maksut niistä. Minä sunnuntaina, kun minä laitan ne. Maksutievot näille jälkimmäisille tilaajille, niin äkkiä ne oli jo eilen tätä kyrpirun pankkitilille. Kyllä ne vissi kyllä tiettyyn kelloaikaan, kun maksetaan, niin ne näkyy jo seuraavana päivänä sitten tilille. Niitä muutama oli tullut niitä maksuja jo perille. Jääpikö se puomi liian, ei se vielä liian ylös jää, jos se tuossa jättää olla siinä. Tai ei se ollut mokaa, ne oli vaan niin pirun tiukassa tuolla, ne vähän limittäin tuolla pohjapuut tuolla ojan pohjalla, niin en saanut eilettään repimällä noita tuolta virti, niin tämä on mulla nyt menee vähän tämmöksi urkkimiseksi tuon loppu tuolla. Tää tuolta kaivas tuon pinonnokka pois kuitenkin ensin. Onkia sitten tuolta nyt pohjallisia. Siellä tuli tosiaan tilauksien yhteydessä palautetta taas tuota positiivisessa hengessä on katsottu alalla työskentelevä on katsonut, oliko se katsonut kaikki videot ja jopa oppinut näistä jotta ja omia tuota toimintatapoja muuttanut näiden videojen. Miten se nyt sanoo ansiosta tai johdosta, miten se nyt sanoo, että olen tuota hyvin otettu, nöyrä kiitos tällaisesta palautteesta, jos näistä oikeasti on jotain niin konkreettista hyötyä. Tuntuu vaan, että tässä on vain tyhjää höpöttelee, vai en minä tiedä. Tämä tuntuu tyhjä höpöttämiseltä, kun selvittää sitä, mitä itse tekee. Ei pystytä, kun sitä ei sinne höpöttäessä tietenkään ällyttä. Se jollakin toiselle saattaa olla
semmonen juttu, että siitä on jotta apua. Ja Venäjän ajostahan tuli kans puhetta, mulla joskus jollakin videolla, en muista edes milloin sitä on puhunut siitä, mutta varmaan sillä alkuaikana kun esitellyt, niin jopa on netin, jos on yhteydessä maininnutkin, niin tuota... No. Missä se on kiinni tuo puu? Aattako sitä vähän rynksyttää aukinkin? Pakki ykköstä. Niin kertoo Venäjän ajosta ja kertoo, että mitähän minä siitä osaan kertoa, että on niin pitkä aika, 7-18 vuotta aikaa. Onko sitä enempikin jo aikaa? 19 vuotta. Muista edes kaikkea ennen, että mitä hommia tai mitä siihen niin kuuluu siihen päivään, kun lähdit käymällä Venäjällä. No se paperihommahan se oli ihan jotta valtavaa, mutta meillä oli onneksi tuota, siellä oli muutamia niitä lappuja. En muista tuota, jos siellä ei ottaa Venäjän ajureita nyt tuota kahtoon, niin kommentoikaa, että mitä kaiken maailman lappuja siihen piti olla tuota siihen rajaylitystapahtumaan. Niin en muista kaikkia nimeltä niitä lappuja, mutta yksi oli ainakin ylipittuuslupa ja mitähän oli ne henkilökohtaiset lupalaput. Se oli yksi sellainen lappu, mitä tuli niitä leimoja. Leimoja tuli, eli käyntikertoja niissä. Että sitten kun se tuli ne leimat täyteen, niin ei saanut enää. Oliko se niin kuin, aina se leimalappu, niin se taisi olla... Oliko se niin kuin lanssikohtainen, niin se taisi olla. Nämä oli kaikille etukäteen ne luvat tuota, että minne lanssikaviossa mennään. En ala niistä lappuista sen enempää, mutta niitä oli kuitenkin useampia niitä lappuja. Se yhteen lappuun piti ainakin kirjoittaa se tulli, se oli niinku tulliselvitys muistaakseni se lappu. Semmonen oikein halavan näköinen, vähän kellertävä lappu oli, niin siihen piti tuota kirjoittaa maahan tuotavat tavarat, niin mitä siihen kirjoitettiin. Kirjoitettiinko siihen vaikka Volvo FH16 komee ja sitten oliko se kessalla vauvoreisteri, kun oli se nosturi perässä, kumpi se oli. Ne piti siihen kirjoittaa. Ja... Pitikö sen kirjoittaa tietokoneen ja puhelin, kun ne piti kirjoittaa, miten ne oli. Eipä siihen oikeastaan muuta tarvinnut kirjoittaa. Ja... Sitten sen kulukulupapuolellehan minä olin niin kuin pelkällä passilla, eli minä olin viisumiluettelolla ajoin minä sieltä, eli minä en saanut olla yöreissuja ja eikä sille vissiin saako se olla kukaan muuta, kun sehän ei ollut siihen aikaan niin virallinen rajaylityspaikka. Tuo Kuusamon kohta. Sehän tuli viralliseksi silloin, kun minä viimeisiä kertoja kävin siellä, mutta tuota, täytyy panna tuo puhallinta, tuon polttia siellä alkoi lentelemään tuossa. Sehän muuttui sitten viralliseksi silloin 2006-2007 vuoden vaihteessa, kun se muuttui viralliseksi rajaylityspaikaksi, niin silloinhan minä en käynyt, eihän minä kato, sitten piti hommata niinku oikea viisumi, eli mikä passiin liitetään se viisumi. En enää sitä touhunnut. Ja sittenhän se tuli se vuodenvaihe ja se muuten niin hiipui silloin. Se muistaakseni nousi se puuverohommakin silloin, että sitä ei enää niin kuin, se on loppukäytännössä kuin seinää silloin. Se Venäjän puun tuonti ja vaattaa niin kuin massapuun tuonti. Ja sitten se tuli 2007, sitten minähän lähdin jo sitten vuodenvaihteen jälkeen, niin lähdin ne Ruotsin keikalle sitten ensimmäiselle. Mutta se kuitenkin se, mihin minä pääsin. Eli kyllä viisumiluettelolla, eli me tullinko mentiin, maantiepoliisin luokse mentiin, jo pitikin ne ajokortti näyttää ja piirturin kiekko ja
Mitä siihen piti olla? Lippuja, muita siihen maantiepoliisin kopiin piti näyttää. No siinä sitä saatiin sitten tietoa, että paljonko sitä saadaan lastata, jos oltiin vaikka koivua menossa hakemaan. Että sanotaanko, että jos se koivu oli 33 mattia, niin oli semmoinen luvallinen määrä tuua. Niin siinä niin kysyttiin sitten vähän se, että miten se, että onnistuuko se tänä päivänä, että jos minä otan pikkusen enempi. Niin tämä maantiepoliisi siinä saattoi vähän sillä tavalla niin miettiä mukaan, että miten tämä menee. No tänä päivänä no voisi laittaa 35 mattia. Selvä, kiitos. Ja se sitten. Siitä kun ollaan sitä maantiepoliisin kopita lähettiin, niin sitten tämä mentiin itsestään siihen maahantuloselvitykseen, eli mentiin sinne tullikoppiin ja siellähän ne sitten selasi ne tullilistat läpi tai viisumilistat läpi, että löytyykö se nimi ja mitä muuta se oli kaikkea. Siinä isossa huoneessa käytti ensin. Minä muistan mitä ne siinä. Siinä hiihoin lappuihin ne leimoja. Ja sitten ennen kuin lähdettiin pois sieltä kopista, niin siinä oli sitten se luukku, missä käytiin passi näytettiin siinä, ne kahtoi sen viisumiluettelo sitten siinä. Siinä, että onko sitä niinkö luppa tulla. Ja sitten kun ne oli ne paperihommat siinä selvitettynä, niin liput ja laput, niin ei muuta kuin auttoi ja ootella, että ne aukaisee tullihäkistä portista pääsee tuonne lähtemään sieltä. No sitten sitä lähdettiin ajamaan sinne, minne nyt oltiin menossa hakemaan kuormia. Ja mulla oli tuhkala. Olisiko se tuhkala? Oliko niitä ykkönen ja kakkonen? Joten niin muistelin semmosia, että ne oli numeroituneet. Joku tuhkalan lanssi se oli mulla muistaakseni. Ja sitten oli Sallantien varressa. Mikähän oli se siellä se paikan nimi. Niin sinne oli lupaa mulla. Ja sitten tietenkin Pääjärven metsäkombinaatille oli. Eli sinne minne koko runkona toivat puuta. Niin ja ne katkovat siellä sitten. Niin lastata sieltä kombinaatin pihalta sitten niitä. Ottiko sieltä neloskoivua, kolmoskoivua, kuutoskoivua, vaan 2 metrin koivua, niitä sillä oli 2 metrin koivujakin. Niistä sitten sorvailla nappuloja jonkunnäköinen kuorma. Merkithän meillä oli tolovissa, muistaakseni teippimerkit oli niinku tolovan ympäri pyöräytetty, että nähtiin mille korkeammalle laittaa aina niinku 3 metristä ja rankatavaraa, että ei tuu sitten tullissa ongelmia, kun tullaan takaisin, että se suunnilleen tietän kuutiomäärät, että mikä se on, niin sehän lastattiin niiden merkkien mukaan. Monihan lastasi varmaan ihan silmämääräisesti osasivat, kun meikäläinen kyllä keltanokkana sillä touhuin, niin mulla ainakin oli teipit tolopissa, niin tiesin ne korkeuet, että mihin laittaa lastattiin se ne määrät, mitä sai olla, ja takaisin posoteltiin rajalle, ja siihen tultiin ennen tullihäkkiä siihen Jonno seisomaan, ja siinähän on sitten ne mittaajat oli. Siinä oli välillä nuoria tyttöjä oli, ja sitten oli vanhempia semmoisia mummeleita oli. Mentiin sinne talavella varsinkin, kun mentiin se saatanan koppiin. Se oliko sauna se pikkunen kämppä siinä. Ketuhentä näkyi savupiipusta, semmoisella liekillä poltti tulta siinä kamiinassa. Siellä ootella, että se käypi mittaamassa sen kuorman.
pitikö sille olla kaverina? En muista. Saattoi se olla, että piti olla kaverina pitämässä keppiä siinä. Se on kuitenkin mitattiin se kuorma ja sitten se tuli ne koppiin ja kaikkihan kirjoitetaan niinku käsipelissä, että siinä tietokoneellahan ei tehty mitään siinä. Oli sille tietokoneita, mä en tiedä mitä ne niillä teki. Käsin ne kirjoitti ja kaikki kumastat. No, se mitattiin se kuorma ja siitä kun tuli kuutiot sitten ja piti vaan toivoa, että ne on mahdollisimman lähellä sitä, mitä tuo maantiepoliisi sanoi. Sittenhän se kun lähdettiin siitä, oma vuoro tuli ajan niin kuin tullihäkkiä sisälle sinne. Niin. Nää käytiin, ensin käytiin antamassa siitä aijaraosta niille tullivirkailijoille. Siinä kävelin niitä pihalla, niitä, oliko ne vartijoita tai mitä ne oli ne ihmiset. Niin niille käytiin antamassa ne mittalaput, että ne vei niinku etukätteen, että se mukaan jouduttaa sitä hommaa. Niin etukätteen veivät sinne tullikoppiin ne kuormakirjat. Ja sitten kun sinne ajettiin itse tuota tullihäkkiin, niin maantiepoliisin luokse ekana ja mahdolliset tuota korruptiolahjat niin annettiin tuota, muistaakseni siinä vaiheessa. Jos oli kahvipakettia tai marjapoimuria matkassa, niin ne annettiin siinä ja kiekkohan oli ja ajokortti ja piirturi. Niin kuin sanoin, niin kiekko ja ajokortti se piti olla. Siinä kahto sitten, että eihän ole ylinopeutta ajettu. 60 saa ajaa. Joo, 60. Ja että ei ole ylinopeuksia ajettu, että eivät sakota siitä. Ne kahto maantiepoliisiin. Sitten sinne koppiin ja siellähän ne oli tuota, niin se oli se isompi koppi. Siinähän ne tosiaan kahtoneen ne kolmella luukulla se käytti. Maantiepoliisi sitten se, missä ne tarkisti ne kuormakirjat. Kuormakirjat, niin sehän se oli se iso huone siinä, missä käytti ennen sitä viisumiluetteluhommaa. Niin tuota, siinähän ne tosiaan kahtavat ne kuormakirjat läpi ja siinähän se saatti niinku leimat niihin lappuihin sitten, että ne saapi viiä niinku maasta pois ne muut. Ja siinä sitten, kun oli kaikki okei, niin auton tarkastushan se oli tietenkin menneen tullen, niin silmämääräisesti vähän niin kuin kahtelivat, että eihän siellä ole tuota mitään luvatonta mukana. Ja siitä sitten Suomen puolelle juontolanssiin. Suomen tullissa ensimmäisenä ne kahto polttoainemittarin tietenkin tarkastajat, että eihän ole tuota liikaa polttoainetta ja 200 litraa, kun se oli se raja ja mahtanut olla vieläkin. Ammattiliikenteen vehkeessä oli se tuontiraja ja kahto, että ei liikaa ole polttoainetta. Ja nyt rikos on jo vanhentunut ja eikä enää tule varmaan ikinä enää olemaan tuota tuommoista touhua, tuo puu ajo sieltä, eikä tule olemaankaan varmaan koko puu ajoa. Niin tuota, meillähän oli 800 litraa oli niin tankkitilaavuus, mutta kun digitaali ei näyttänyt kuin 200 litraa, kun pantiin tuota polttoaineanturi vaan siihen tikun varteen valovossa, niin nippui siihen sinne puoleen väliin. Niin eli tämä säijettiin sillä, että se digitaali vaan näytti 200 litraa, niin ne tuli se kävi ajotietokoneesta katsomassa. Paljonko näyttää digitaali? Eihän se, kun se oli, kato, näytti 400 litran kalibroonilla oli se anturi, niin eihän se, kun ne puolessa välissä oli jumissa se koho siellä, niin eihän se digitaalikaan näyttänyt jo 200 litraa. Tilaa vuosi, vaikka oli 800 litraa oli polttoainetta. Ne tankattiin sillä välillä, mistä nyt otettiin aina. Tukkalasta yleensä.
samalla tuvaakin ostettiin siitä tankkipojalta. Jos sattu olemaan, yleensä oli. Jos ei ollut, niin seuraavana päivänä ainakin oli. Kuudesta 9 euroa. Siniset LM:t oli 6-7 euroa. Riippu tuota, oliko ne ruskealla vai valkoisella vinterille. Se vihreä LM oli 9 euroa kartonkin. Ei ne hinnankirjossa ollut tupaakin. Ja sitten Suomen puolelle, kun päästiin siitä tullimuodollisuuksien läpi, niin juontolanssi, jos vielä lähdettiin takaisin Venäjälle, niin juontolanssiin käytiin äkkiä purkamassa kuorma. Joka firmalla oli omat pinot siellä, niin äkkiä kuorma pois ja takaisin Venäjälle ja sama rumpa. Joka kerta sama rumpa, se ei muuttunut mihinkään siitä. Ainut mikä siinä muuttui, niin se nopeus oli oikeastaan, että joskus olette siitä läheltä, niin saatto 3-4 kertaa kereitä käydä hakemassa kuorma. Ja sitten joskus saatto olette kerennyt yhden kuorman käydä hakemassa. Se vähän riippui tuuleen suunnasta, että millä päällä ne oli. Tullihenkilöstö, rajahenkilöstö. Semmoistahan se oli kyttäämistä. Ketkä Venäjän ajurit ja ketkä Venäjältä on ajanut, niin kirjoittakaa kommentteihin tuonne, että niin omia kokemuksia ja näkemyksiä. Minä en oikeasti, minä parina vuonna silloin ajoin sieltä, niin ei sillä tavalla niin rutiininomaista ollut vielä se ajaminen missä, että kyllä niin kuormat saa sieltä pois, mutta ei niin voi sanoa, että on Venäjän ajuri. Oikeat Venäjän ajurit on niitä niin sanottuja elinkautisvankeja, jotka on kostamuksessa olleet asunneet autossa ja sieltä bändien ajanut, niin ne on niin minun mittapullani laskettuna, niin ne on niitä oikeita Venäjän ajureita. Ja käykääpä YouTubessa kahtamassa semmonen kuin Porovoin rahtarit, niin onko pikkusen hieno puuajon video, joka ei ole vielä sattunut kahtomaan sitä. Olen sattunut mainostaakin sitä joskus aikanaan, mutta käykääpä tsiikkaamassa se. Ja siellä on varmaan monta mulla. En muista nyt tähän hättään niitä ulukkoa. Ihan kaikki. Ui kauhea, kun polttiaset syö. Oli ihan se semmoista yhdenlainen kokemus sekin. Mutta kirjoitelkaa tosiaan, ketkä on. Ui kauhea, mitä se nyt rupeaa remuun? Jotka on enempänsä sieltä ajanut. Tulee. Oi, nyt lähti pyörimään tuo tukki. Tulee vähän niinku laajempaa perspektiiviä tähän minun tarinaan, kun siinä saattaa olla, että ei oo pitääkö kaikki ihan paikkansa, mitä selvitin, kun ei oikeesti ei muista. Enää tarkalleen, että miten meni. Se oli aina silloin ja kun eihän sitä ollut monta vuotta vielä yleensäkään puuautoa ajanut, niin sitten lähtee tuonne maahan, missä on kaikki viranomaiset niin sotilaskamppeissa. Niin sehän siinä on vähän semmoinen oma jännitysmomentti, se oli siinä. Sitten tuo vahtaa muuten pyörähtää tuolta tuo pino, niin se tulee, katsotaan. Nyt lähtee. Ja tämä tulee vähän leokkaa, että ne vähän rajoittaa. Vieläkö ne nuo lähtee tuu? Lähtee, että saadaan ne siihen kaikki tuu.
Pinhaa. Eikä se sillä ole, eikä se tietenkään tuota sen kumme papu ei oo kuin mikään muukka, että se on vaan se tullimuodollisuudet siinä välissä ja sitten se on sitä oottamista. Se pitää niinku varautua siihen oottamiseen ja siihen kun ainut varma mikä oli silloin varma, niin oli epävarmuus. Koskaan ei niinku tiennyt tuota. Että kuin se tuota toimii se homma. Niin kuin sanoin, niin se joskus meni nätisti, tarvitko kävellä niin koppien läpi, niin ne vanha oikein läpsytys kuuluu vaan, kun ne leimasin, millä naputteli niitä leimoja niin lappuihin. No. Ja sitten välillä taas, niin seisotettiin, ihan tyhjää seisotettiin vaan siellä perkele kopissa. Ja sitten kun oli niin kuuma aina. Helvetti, niin kuin tuli kuumat, oli ne rakennukset sisältä, että tuota. Hiki aina oli puseron märkänä, kun sieltä lähti. Polttoainehommahan se oli kans mielenkiintoinen, kun se oli joku varmaan sota-aikaisia noita mitä kratseja kun ne oli, vaan mitähän ne oli iso pitkänokkaset aatot niin. Missä oli säiliö sitten kyyvissä. Siinä se pihalla seisoi se auto. Ja jumalaton putki, kuinka tois varma. 4 tuumaa vahva oli se letku ja hyi kun mä käydään. 4 tuumaa varmaan vahva se letku oli ja sitten oli se putken nokkahe, mikä laitettiin tankkiin. Se justiinsa sopii tuota tankinreijästä siitä sissään. Mitä se melekonenhan se on. Rööri ja sitten vaan tämmönen pallohana oli siitä. Siitä kun pyöräytti sitä hanasta, niin se saman tien lähti purskaatti niin tuota säiliöstä ylöspäin. Niin sitten oli kamppeet polttoaineessa. Se kato, tankattiin yleensä kuorman kanssa, kun se oli muutama, olisiko 10 kilometriä, 15 kilometriä ennen tullia alussa tankkipaikka. Tankattiin tältä oikealta puolelta. Ja siinä jos enempi oli jonnaa, niin jouvukkeeksi, niin sitten itse oltiin vasemmalla puolella tuolla vai. Se antoi yli rungon sitten letkuun. Sitten itse sain laskea toisen puolen tankin täytteen. Nämä ensimmäiset kerrat oliko sitä ei oikein hallinnut sitä laskuhommaa. Kyllä aina haisi ja se venäläinen diisseli sitten kun se vaan kamppeisiin tarttui. Niin voi jumalauta sitä haju. Se oli jotta käsittämätöntä, minkä hajusta se oli se Venäjän diesel. Hei, siinähän oli jonkunlainen mittari, oli, että se näki litrat. Ja tuski on taarattu ihan äskettä, tai ollut taarattu niitä mittareita, mutta sehän oli niin halappaa. Paljonkohan tuo silloin maksanut se diesel siihen aikaan. En muista paljonko se Suomen puolella tarkalleen maksa, mutta se oli karkeasti puolet halavempaa. Se minä muistin, että se oli halavimmillaan taisi olla, jotta 43 senttiä, 45 senttiä ehkä saattoi halavimmillaan olla se diisseli. No noin. Mutta tyyli, että mitä se oli se polttoaineen hinta. Jää se paljon maksanut mitta, kun 800 litraa kun laskit.
Eiköhän ne nykyäänkin on vielä samanlaiset nämä tankin reijät. Melekonenhan se on tuo harmi, se justiinsa tuosta mahtuu menemään. Se putken nokka. Mutta nämä on tosiaan mitä minä tarinoin. Elikkä heti sillä kommentoi, kun tuota kahtoissanne, että nyt tuli väärin sanottua. Minä sanon nyt, että nämä on vaan minun hämäriä muistikuvia. Kun siitä on niin tosiaan paljon aikaa. Ja siinä oli sitä painetta aina kaiken näköistä, että tuota, keltanokka yleensäkin puuajossa ja sitten vielä, että Venäjältä ajan. Se on hullulta tuntuu, kun Suomesta lähit, eli ajat sitä rajavyyhykettä rajojen väliä, mitä se on, onko se kuu? Silloin, siihen aikaan ne oli 6-7 kilometriä, se oli niin kuin Suomen tullista Venäjän tulli. Niin siinähän on, siinä välillä on sitten se yhden törmän päällä, mikähän se oli se mäen nimi. Ja siellä oli joka paikalla ja joka kurvilla ja joka kivellä niin oli oma nimi. Niin nämä kato, vuoroa vaihtavat siinä vartiotornissa. Se näkyy Suomen puolellekin se vartiotorni siitä. Niin. Pojat rynkyt olalla, kun aamulla hämärissään käveli vastaan, niin olihan siinä keltanokalla pikkusen niinkä tuota puntti vähän niinkö tutisi, että sotilaat kävelee rynnäkkökin väärin kanssa vastaan. Eihän se niinkö missään nimessä tuota ihan tuota normaali. Perskillä mulla on tervulan kuormakin vielä purkamatta näkyy. Joo, semmoista. Ei ole mennä toisinpäin tuon ruutu, kun se aina jää pitu. Noin. Joo, tosiaan majakka päällähän piti ajaa ja sitten se tullien välihän oli, sehän, minä en muista, oliko se koko matkan vyöhykealuetta vai miten se on, mutta sinne ei saanut pysähtyä kuitenkaan, sen minä muistan. Että jos niin kuin kuseelle ei saanut esimerkiksi, tai jos olisi kusettanut, niin kuseelle ei olisi niin kuin saanut pysähtyä siihen. Siihen. Tullien väli. Paljonko nyt on tiuku? Aina vähän. Miksi se lähtee aina väärään suuntaan tulleen naputa? Tästä menee noin 12 aikaa. Onko siinä kaikki nyt? Vähän inni. Tuo jäi. Ja tuolla on vähän. Siinä on yksi. Tuleeko nyt ihan kahta kuormaa? Pannaan 90 mottia, niin se on semmoinen. Semmoinen sopiva määrä. Oi. Eikä niin kuin lähettää iskettämään. Katsotaan miten se äijän kääpi. Tuota kehtää tuota toisen puolen läppäällä. Tympää ne urkkiasta. Tuonne ei siinä kaukana tietenkään ole. Olokko. Mitä tänne on? Tullun ninnan noin. Heinonen Drift-tiimin suljettu WhatsApp-ryhmä on kuuman. Unkarin kisa on ensi viikonloppuna. Tota tulee nyt niinkö viikonloppuna. Varmaan aika lailla tämä video tulee julki, kun alkaa kisaa tulla kuumimmillaan. Elikkä onko se 20.
mitkä on ne päivät. 23. 24. päivä. Niin olen Heinonen Drift-tiimin kannattaja jäsen ja sitä myötä myös WhatsApp-ryhmässä, niin pysyy ajan hermoilla että mitä tiimissä tapahtuu. Ja ne on semmosia asioita, mitä tuolla on, niin niitähän ei saa kertoa sitten. Kyllä se vaan pitää paikkansa tuo vaaka. Juu. Oi. Niin vieläkö mulla on sitä Venäjä ajosta. Niin, no ajohan minä sitten vielä toinen paikka Kuusamossa. Eli mennään Kuusamosta tuonne etelään, eikä Kaijaan niin päin enempi. Tämä oli mistä minä kerron, niin se oli tuossa. Pääjärven kohdalla, eli Korteslaimen raja-asema ja sitten toinen raja, epävirallinen rajaylityspaikka, mutta se ei ollut auki kuin muistaakseni. Mikä se sen? Mäkijärvi, jos se sen paikan nimi oli. Mentiin Kurvisessa. Ei se Kurvisessa vissi ole eri. Se on kuitenkin Murtovaarasta, eli Kuusamosta mennään 30 kilometriä Kaijaaniin päin ja käännytään sitten etelämpä, kun mennään, niin sitä vielä vasemmalle ja sitten käännytään Venäjälle päin. Siitä ajettiin Murtovaaraa ja Murtovaarasta sitten Hossaan päin jonkun matkan. Niin mistähän se siitä kääntyi se tie sinne? Silloin oli sitten semmonen, miten se nyt sanoo, vähän semmonen puskatulli oli siellä. Siinä kanssa oli juontolanssi tien varressa, purettiin siihen tien laittaa ja sitten oli semmonen. Minkälainen oli se rakennus? Olikohan sitten se ulkona, kun siinä asioittiin siellä? Niin se taisi olla. Siellä ei mahdettu sisällä käyvä ollenkaan. Se oli niinkö tosiaan, se oli muistaakseni maanantai, keskiviikko ja perjantai oli auki vai se. Ja siellä oli osa autoista siellä ajamassa. Ja minä kävin, olisinkaan kymmenkunta kertaa käynyt. Miten sai lupia? Sehän riippui siitä, että miten ne myönsivät aina lupia. Niin. Olisinkaan kymmenkunta kertaa käynyt Mäkijärvellä. Siellä ei niin monesti tullut käyttöä. No siellä ei sama homma, että se tulli hommat ja muut. Ja tankkaukset ja tupakin ostot. Tai sieltä joskus votkaa tarjotteli se tankkipa. 10 euroa, kun se maksoi litran pulloa. Votkaa vai ei? Ei tohtinut olla, kun niitä jo siihen aikaan silloin kuului, kun ne kato, porukkahan tilasi kaikkea pimmeätä viinaa tuolta, niin niillä näköjään lähtenyt jo kaikkea, niin uskaltanut ihan joka tankkipojalta ostaa votkapullaa. Votkat jätin ostamatta. Varmasti ehtaa tavaraa olisi ollut, en epäile hetkeäkään, vaan en alkanut. Se oli semmoista yhdenlaista. Loppupelissä niin hyvin pitkälti tiimipeliä oli se, että siellä porukka kyllä puhalsi yhteen hiileen ja niinhän se oli pakko puhaltaa. Ja se katsoi siellä, jos jolloin loppu kulku, niin aina piti olla joku kaveri, että auttaa. Ja varsin jos joku paaneletko tai joku tämmönen kun paukahti, niin että pystyy toiselle tekemään kuorman, tai sitten sitä sillä tehtiin kanssa, että jos pystyy korjaamaan paineletkun tai vaikka joku imuletku meni tuonne niin säiliö tyhjeni kokonaan, niin sitten sitä vaihdettiin hydraaliöljyä autosta toiseen, eli jolla oli hydraaliöljyä, niin vaikka täys säiliö, niin ei mitään muuta kuin palluletku, vaan jos liittimet vaihdettiin, että passasi palluletku, niin siitä autosta, missä oli hydraaliöljyä, niin palluletku laitettiin siihen rikkinäisen auton pikaliittimen kiinni ja ei muuta kuin pumppu pyörimään, niin sehän puhaltaa
työntää öljy sitten autosta toiseen. Sillä vaihdettiin parinkin kertaa meidän oman porukan kesken, niin jos sattui joku paineletku ollut menneen, niin mittaamme rinnalle ajettiin vaan ja imuletku. Ei kun palluletku siis tuosta nosturilta, niin pukauttiin tuota toiseen autoon vaan ja pumppu pyöri. Vähän aikaa pyöritettiin pumppu, ei sitä hirveästi kestä pyörittää, kun tämä piti suunnilleen tietää, mitä se pumppaa muutamassa sekunnissa. Saapi toinen kuitenkin kuorman tehtyä loppuun, jos ei pystynyt rinnalta lastaamaan. Ja on sitä Suomen puolellakin harrastettu sitä öljynvaihtoa, että jos on toinen tarvinnut öljyä ja itse on lähtenyt vaikka jonnekin kuorman saanut valmiiksi, niin, tai tehnyt kuorman valmiiksi, niin jättänyt toiselle öljyt sitten. Muuta kuin palluletku aatosta toiseen vai ja pumppu pyörii. Ei ole niitä kikkailuhommia ollut. Vaan huomautan edelleenkin, nämä on omia näkemyksiä ja hämäriä kokemuksia. Hyvinkin lyhyeltä Venäjän ajalta. Siihen nähden mitä muut on. Siellähän oli, osa oli ajanut jo 25 vuotta. Venäjältä puita, niin sitähän oltiin aivan. Sitten kun ne vielä höynäyttivät jotta, että passia pitivät vähän liian pitkään, niin alako heti, että ne Pääjärvelle vievät sinut tuota sinne kellariin. Vähän niin kuin sääkäyttivät, niin silloin pikkusen niin kuin veti naamaa vakavaksi. Tiedät, onko nuo tosissaan vai mitä nuo keltanokkaa vejättävä. Kommentoikaapa, ketkä on Venäjältä ajanut enempihin puuta, niin varsinkin se, että mitä kaikkea dokumentteja siihen piti olla. Se oli se pikkulappu, mihin kirjoitettiin justiinsa se tulliselvitys, eli mitä ollaan tavaraa matkassa. Sitten oli se isompi lappu, missä oli niitä lokerata, mihin pantiin niitä leimoja löyvät siihen. Eli se kerta, montako kertaa oot käynyt. Ja sitten mikä se oli se yksi semmonen isompi, oliko se A4, mikä oli osittain valmiiksi täytetty, sinne vaan täyteltiin sitten lisää tietoja, niin semmonen lappu oli ainakin yksi. Ja mitähän näitä auton papereita oli sitten, se ylipituuslupa ja oliko se ylipainolupa erikseen. Ja jos varsinkin jolla on valokuvia niistä papereista, niin laittakaapa mulle vaikka sähköpostiin niitä, niin minä voin vaikka Johanin videon yhteyteen laittaa. Jos se on vielä olematon tyhjiä lappuja, niin sen parempi, niin ei tarvitse peitellä mitään niistä. Niin olisi mukava näyttää niitä lappuja, että minkälainen pumaskamäärä se oli tosiaan se, mitä piti täytellä. Ja muuta, niin toivottavasti jollain löytyy. Saattaa ne jossain arkistossa muistona ollakin. Olisi itselläkin mukava nähdä niitä. Minä kyllä muistan ne laput sitten, kun minä vaan näen ne. Mutta nyt ei vaan tule kaikki mieleen, mitä tarvii siihen operaatioon, että saa kuorma haettu. Semmosta. Tämmönen oli tämä Venäjän kokemuskertomus. Kahella. Miten ne sanoo tuolla? Eikö ne jossa Savonlinna se on, missä ne kahella?